tätä maailman läpi, että mikä heitto toi nyt on olevina. Juuri siihen. Eli mun pitäisi kaiken lisäksi saada tuonne alemmas toi, että mun täytyy nyt väkisinkin pomppaa tästä alas. Hik! Näin. Näin, näin. Toivottavasti mulla tukkitavara riittää. Niin, näin. Tuolla kyllä taas niinku maailman eksoottisimmat nää portaat tästä, mut hei! Eikä mennyt vielä yhtään ohi, eikä yksikään creeperi on vielä päässyt hönkimään niskaan. Some e awesome. Kielitaidottomuus tarkoittaa kaiken, että mikä on ihan hienoa. Älkääkä kuvitelko, että osasin tunnennekaan ruotsia. Sitten joku kuitenkin vielä huomaa, että ei sekään muuten ihan oikein mennyt. No se, niin. Se on kyllä ihan täysin mahdollista sekin. Mut hei! On tulossa yö ja mua alkaa jänistää. No tehdään tossa nyt pikapikaista vaikka portaat ylös, ja mä rupean kyllä huutaa, jos nää ei osu kohdalle. Tarpeeks kohdallaan. Ja mennään nukkumaan yö pois. No niin, ja aamun virkeänä ollaan taas sit valmiina aloittamaan seikkailut creepereiden kansottamassa maailmassa. Yllättävän vähän näitä vihuja kuitenkin nyt näkyy, vaikka olevina normaali. Pitää nyt ihan tarkistaa, että on vaikea saada nyt puhua läpi ja päähän. Normaali. No laitetaan hardille tässä kohtaa, niin hämmästellään tota, että tuleeko näitä vihollisia sitten lopultakaan yhtään enempää. Mä vähän toivoisin, että ei, mutta eihän se tietenkään niin ikinä mene. Sitten saa nähdä, riittääkö mulla nämä portaat, liiottelinko mä näiden läpysköiden kanssa ja vähättelin portaat. Yritä? Noni. No joo, mutta mä rakennan näitä tästä valmiiksi ja niitä sen varmaan hirveän jännää katsottavaa on, niin palataan. Niinpä niin. Siinä kävi sitten nöyräsi sillä, että tukit loppu kesken, portaat loppu kesken, eli ei siinä minkään. Onneksi mulla on tätä aitaa, niin päästään vielä jatkaa jotenkuten tässä, eli yritän tehdä mahdollisimman paljon. No voi helkutti, tohonkin jäi sitten laittamatta noita. Komp. Siis tää on kyllä ihan hillitön suffeli, että tää on sallittu viimeinkin. Montakohan Minecraftin versio siinä oikein meni ennen kuin tää tapahtui. Jees, ja melkein huiskahdin jo alas siitä. Nerokasta. Tekee, niin meniköhän nää nyt vähän liian korkealle? Käydäänpä muuten vakoilemassa sitä, että menikö puihin. No se on ainakin samalla niinku täällä, että niinku nyt nää on ainoa mikä eroaa ja sekin vaan tää puoli. No ei se mitään, mä oikasen joskus. Nyt ei silleen niinku motivoi lähteä hienosäätä ihan mielettömästi tämän kanssa. Tää mun joskus on sitten niin mahdollisesti 20 jakson päästä, jos silloinkaan, mutta kyllä se kuitenkin, no, joskus tulee tapahtua, että ehkä. Nyt kun tulee sen verran konditionaali, että heikompia varmaan hirvittää jo. 13 saatossa nyt vielä vähän jatkettua tonne päin, mutta tarvii kuitenkin noita portaita lisää. Tuohon kyllä tämmönen placeholderi ennen kuin mä roihahdan tosta alas. Jee! Yeah. Pitäisköhän toiken muuten kanssa ottaa tornella? Ei nyt kyllä tule vähän liikaa visioa yhdelle istumalle. Kyllä tää vaan niinku näyttää etenevän hiljalleen tää puuhastelu. Ei tohonkin voisi ne kylttejä taas laittaa, että se näyttäis vähän siivomalta, mut sitkään sekin joskus. Joo, sitä ei voi ihan tolleen mennä. Mut joo, joskus maailmassa tästäkin tulee tosiaan silta tonne. Tääkin vois kyllä vähän leventyy ja ehkä muuttuu puiseksikin vielä. Kaiketi. Ja
Mutta tämä vesiputosessa on kuitenkin ihan kätevä, että siihen tosiaan voisi ehkä rakentaa jonkinlaisen tuommoisen kopin ympärille, missä on ovia kaikkea, ettei tuu vahingossa tiputtuu. Ja joo, mä käyn vakoilla, että mitä kaikkea mulla on tuolla kesken, jos saataisiin vielä tällä kerralla jotain muutakin aikaan. Eikö jee? Jumpe kun meni myöhään tuossa, piti vähän monipelidraamaa käydä ratkomassa tuolle. No ei sit sen enempää. Mutta tosiaan niin nyt meni vähän tosiaan päivän myöhäksi, niin mä huomasin, että mun pitäisi vielä, mä ajattelin, että mä tuonne portaikuveen rakennan valmiiksi, ja mä totesin, että mulla ei niinku taas yhtään puuta, niin mennä tästä sen nopean harvestoinnin, niin selkeä rykästään toi se portaikko siellä kasaan, ja mun mielestä voidaan sitten niinku ehkä sanoa, että se oli niinku aikalla päivä siinä. Hitto, kun mä tässä niinku jaarittelin se sun paikalle, niin mä voin tehdä samalla jotain jännää, niinku hakata puuta. Ja en mä tässä hirveän pitkään aio hakkaa, että videoidaan tää nyt sitten, niin mut, no en mä tiedä, ehkä tossa voisi, että serveri hässäkästä vähän sinänsä lausua, että siihen tuli tämmönen pieni varkaustapaus, että talosta oli käyty blokkeja rosvoomassa ja sit jäi hirveä vääntö siitä, että onko se nyt Griefasta vai rosvoosta, vaikka mun mielestä nyt on tätä niinku melko lailla sama asia ja bandit napsuu joka tapauksessa. Ja en mä muista niinku palvelemme semmosia Griefas ja rosvoost-tapauksia syyllistyneitä, niin oon kyllä kattelemassa, että niillä on hitto kun niiden kanssa pelaamaan. Nämä kuitenkin vie niinku taas jostain muualta heti, kun joku ei kato. Niin, no joo. Siellähän se Pekonilla on se keskustelu aiheesta, niin jokainen, joka on vähänkään kiinnostunut, niin sieltähän voi käydä lukemassa sen. Niin. Mut joo, sen dokumentointi ja tollasen niin meni joku tovi, että mä ihan piruuttainen nappailin screenshotit kaikista keskusteluista ja tolle, ja myös niistä, mitkä ei siellä Steamissä näy, niin nyt jos tulee jotain ylimääräistä kittinää, niin voisin taas niinku latoa siitä tekstiä pöytää, että niin poispäin. Mut juu, mä poimin tässä puuta jonkun verran, ja sit siirryn laittamaan sen portaikokasaa. Eli nähdäänpä hetken kuluttua. No niin, eli tuossa keräsin nyt puut äsken ja nyt nukuin vielä tuossa yön yli. Ihan että ei ole niin ihan hirveet riskiä törmätä mörkiä. Mulla oli itse asiassa käsittämättömän vähän panssaria, että mitäs helvettiä tätä tällainen on? Joo, no mun ehkä pitää jossain vaiheessa vähän kyhällä lisää noita. Susi. No olkoon, me en nyt jaksa lähteä urheilemaan sen perään. Nyt meillä on nekin. Portaat jo silleen melko lailla tässä. Hyvä kun otin jopa lapion mukaan, hölmö. No ei se mitä saa, nyt näin tälleenkin, tässä vaan menee vähän enemmän aikaa sitten. Sniff ja kyynel. Kappas, tosta jäi pala. Plup. Ui helvetti. Noni, tsetse. No niin, käy se näinkin. Tämä niinku tavallaan pitikin tähän vähän kuoppaa kaivaa. Eikä se nyt ihan hirveästi mennyt helaakaan. Ajattelinkin, että niinku pitäisi jossain vaiheessa olla se päivän ensimmäinen creeperi. Yllättävän pitkään siinä meni. Hämmentävää. Chup chup. Ja missäs mulla on ne laatat? Siitä laattoja, niin fail. Mihin helvetti? Siellähän oli tai niinku työkaluna heti ensimmäisenä, että fail. Ei ole aina helppoa olla let's pelaaja, kun aina menee puihin. Jotenkin tuntuu, että heti kun avaa suunsa, ne aivot menee kiinni. Joka ikinen kerta. Ja tätä vähän sorvataan hittoon tästä. Kata. Ei nyt oikeastaan haittaa, jos sen jää vähän vettä kummittelemaan. Tää ainakaan mua ei haittaa. Haittaaks teitä? Eikö? Hyvä! Kop, kop, kop. Hakku? No siinähän se. Siivottoman näköistä, niin otetaan. Oppista. Noin. Pitää jossain vaiheessa remontoida tosta vielä noi dirtitkin vekeä, mutta tää nyt saa olla tämmönen niinku hätäratkaisu tähän kohtaan ihan, ettei niinku venähdä tää
sessio ihan järjettömän mittaiseksi. Ja tota... Vaikka käytännössä sen mammuttisessio olisi kyllä ajoittain ehkä ihan suotavakin. Tai katsoin, jos mä jossain vaiheessa ihan löytäisin sen verran aikaa. Et nyt kyllä meni sen verran myöhäiseksi, että en rupea tästä enää venyttämään yhtään. Ikävä kyllä. Mutta tota... No osupa muuten tosi hyvin kohdalle. No ei se minkään. Siispä osuu. Ja kohta käy varmaan ilmi, että muuten loppuu nääkin kesken. Niinkö? Lefuuu! Tadää! Ja kävi nopeasti tekemässä tosta lisää näitä aitapaloja. Ajattelin, että korjataan tästä vielä tää vanha osuuskin. Tää on kyllä ehkä vähän silleen turhahka, mut mä jossain vaiheessa mä keksin sellaisen, että kun ensi kerran tohon tulee se tähystystorni, niin mä oikeastaan tosta puhkaisin semmoisen pienen ton tornin sisälle menevän hissin tyyppisen, tai no ei nyt välttämättä ihan hissiä, niin ihan kirjaimellisesti, mutta tota joku tommonen tikasratkaisu ja niin poispäin, ja tälle pitää tehdä jotain, koska tosta hyppii kuitenkin jotain urpoja sit kylään. Niin tuota... Niin, mitähän se nyt tähän sitten, että... Eikä... Mikähän täällä tepastelee nyt vähän kuulosti? Ehkä se on vaan minä. Maybe it's Maybelline. Joo. Ja se voi hyvä luo, mun pitää lopettaa näitä paskeja vitsien kerran. Nyt oli niin paha, että niinku... suorastaan hävettää. Joo. Niinpä kai siinä tota niin... Otetaan... Nyh! Ai niin, tonnekin pitäis varmaan noin... Kump, pump. No ikä! Noin! Noin! Ja poimp, poimp. Ja... Ja... Noin niinpä tietenkin. No niin, no pääsen sen näinkin. Tuhlataan sit näitä niin. Olkohan näistä nyt yhtä pitkät, toivon mukaan. Sit tota... Tommonen... Härde... No perhana. Ja... Se on hyvä näin. Ei välttämättä nyt tuu ihan samannäköinen kuin tuolla toisella puolella, mutta... Mä korjailen sit joskus paremmalla ajalla silloin, kun tota... ajatus kulkee vähän paremmin. Nyt alkaa kyllä olla sen verran myöhä, että on vähän niin kuin retardiosastolla, siis normaaliikin enemmän. No niin kuin näkyy, että puihin se meni saman tien, koska pitäähän tuohon saada enemmänkin tota, eli klump, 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 klump. Ja... Noin. Oikeastaan pitäisi laittaa vieläkin lisää, mutta nyt... Ihan sama, siinä on väliaikainen oviratkaisu. Yrittää säikytellä vielä. Eikä siinä, että nyt on ehkä uudistettu ihan tarpeeksi tälle päivälle, ja... Voisi niinku ruveta pohtimaan sellaista, että niinku sessio poikki, ja jatketaan seuraavalla kerralla, ja... Seuraavalla kerralla voisi tehdä jotain muuta kuin tätä... talouden rakentamista ja niin poispäin, että josko lähtisi taas vaikka ainakin luolaseikkailua, etsisi joku uuden luolan. Syös vaikka leipääkin sitä ennen, että saisi vähän niinkun helttiä poimittu. Ja... Semmottis. Mitäpä tässä? Totta... Mä taidan tässä vaiheessa todeta, että tota... Mä oon Maliskasi kakkonen. Pelaan Minecraftia silloin tällöin. Ja mulla ei ole sen kummasempaa slogania, ja mä yritän kovasti kirjoittaa tonne... parkkaamaan ton ukon katsomaan televisiot. Mutta nyt kun kerran ollaan tässä matkalla, niin lyödään tännekin... portaat. Noin. Umf. Ja televisioksi mulla muuten ehdotettu, että jos tohon jotain tauluja semmosia laittaisi, että se niinku näyttäisi, että siinä olisi joku kuvakin. Ei huono. Mä laitan jossain vaiheessa sen, ne taulut tohon. Hittolainen nyt. No katoppa, sehän osuu aika hyvin kohdalle ja se tarvitaan jotain... Näyttää melko eeppiseltä. Elikkä ilmeisesti tässä nyt sit pelataan kuitenkin jotain Wovia tai hei Minecraftia, mutta toi on muista aika Wovin näköinen toi riipus tossa. Joo.
telkkari on päällä, sieltä tulee ilmeisesti jotain kunnon action-pätkää. Ja kuten sanoin, mä oon Maliskasi Kakkonen, mulla ei ole slogania, ja nähdään seuraavan kerran. Se on morjes, morjes, morjes.